Tervehdys taas täältä Paapon livestä. Mun nimi on Sari ja nyt on menossa Kässämessut netissä. Ja nyt on vuorossa musta lammas. Olen erityisen innoissani tästä aiheesta, nimittäin mä oon siis ammatiltani toimintaterapeutti ja toimintaterapiassa on nähnyt, miten lapset hyötyy tosi paljon näistä tämmöisistä ylipainoista. Painopeittoja varmaan monella voi ollakin ja ehkä se on vähän tutumpi, mutta on myös olemassa tämmöisiä sylipainoksi kutsuttuja tai painoeläimeksi kutsuttuja juttuja. Eli voi olla vaikka tässä sylissä lapsella, kun tekee vaikka pöydän ääressä tehtäviä tai sitten voi muuten vaan sitä pitää sylissä tai jos vaikka huilaa vähän päikkäreille, niin on helpompi rauhoittua, kun on tämmöinen vähän jämäkkä ja vähän painava kaveri siinä vieressä. Eli varsinkin semmoiset aistimushakuiset lapset, ne on yleensä niin ulospäin näyttäytyy, että ne on levottomia, koska ne hakee aistimuksia. Mutta sitten kun ne onkin tämmöinen painotuote, ne saa siitä sen ärsykkeen, eikä tarvitse kaveria tönimään tai juoksemaan tai jollain keinolla hakea impulssia. Mutta sitten tämä painoeläin onkin sitten se semmoinen arjen pelastaja, joka rauhoittaa monessa tilanteessa. Niin semmoinen haave mulla on ollut tästä vellutosta tehdä tämmöinen painoeläin, koska musta se vellut on ihanan tuntunen lanka. Ja sitten kun meillä on tätä puffylenkkilankaa, niin mä oon ajatellut aina, että ihanasti on lammas, jos on sitten pehmonen tämmönen hypistelyselkämys vielä. Eli tässä nyt tämä toimii sekä niin kuin syvätuntoaistimuksen kautta rauhoittavana, mutta sitten myöskin tämmöinen hypistely sitten sormilla, niin semmoinenkin aistimushakuisuus sitten tässä saa mukavasti täyttymystä, kun tää tuntuu kivalle. Ja tämän kaverin nimi on mustalammas. Ja tää sai siitä nimensä, kun meillä on kesälampaita ollut muutamana kesänä ja sitten meillä oli semmoinen ihana pieni karitsa ja semmoinen musta pieni karitsa ja se oli vähän semmoinen rosavillia. Kun se ehkä aistimushakuinen myöskin, kun se tykkäsi puskea meitä ja vaikka mitä. Mutta se oli aivan samalla rakastettavan ihana. Ja tämä on tosiaan vähän niin kuin se musta lammas nyt sitten, niin sen kunniaksi tehty. Että sitten mä ajattelin, että lapsetkin, jotka tätä musta lammasta kenties sitten käyttävät arjessaan, niin ne voi vähän samaistua siihen, että no joo, tämä lammaskin on pikkuisen semmoinen vähän tuhma välillä ja näin, mutta nyt me yhdessä sen kanssa vähän rauhoitutaan ja vähän siirtään sitä, niin se lampa on kivempi sitten olla. Ja se rauhoittuu siihen. Eli semmoinen vähän mielikuvituskin sitten lasten kanssa usein toimii. Mutta tosiaan niin se, mistä oikeastaan on ollut kiinni tämän tekeminen, että meillä ei ole ollut täällä Paapossa semmoista painoraetta aikaisemmin. Meillä on nyt 2 eri koossa. Meillä on kilon pömpseissä ja sitten tämmöisissä 5 kilon pömpseissä. Mäpä näytän tämmöistä painoraetta. Ja tää on tosi laadukasta kyllä, ihan siis suomalaista. Mäpä luen tästä vähän, eli tässä sanotaan näin, että valmistettu kotimaisesta kierrätetystä muovista, kestää vesipesua 90, allergisoimaton, hajuton, myrkytön, homehtumaton, elintarvikelaatu. Sopii erinomaisesti myös ulkokäyttöön. Sitten käyttötarkoituksia tässä, mitä on lueteltu, niin erilaiset painotuotteet, kuten maskotit ja ovistopparit, kännyköiden ja kameroiden asentoalustat, kaavapainot, painopeitot ja saunatyynyt. Eli siis saunassakin voi käyttää, toi onkin hyvä tietää. Ja erilaiset kylmätuotteet, kuten kylmätyynyt, eli voi siis ilmeisesti ihan pistää pakkaseenkin sitten. Joo, sopii myös ulkokäyttöön, kuten pöytäliinojen ja verkkojen painot. Eli tällaista painoraetta nyt meiltä saa. Ja tähän on mennyt 1600 grammaa. Ja tämä on nyt tämmöinen kokonaispainoltaan reilu pari kiloa. 2 kiloa 40 grammaa taisi tarkalleen olla tämän paino. Eli kannattaa huomioon sitä aina, kun laittaa ne painot sinne sisään, että myös tämä lanka painaa itsessänsä jonkun verran. Usein nämä sylipainot on semmoisia 1–3 kiloon. 3 kiloa on jo aika painava, että pitäisi noista 2 kilon painoa ehkä semmoisena niin kuin alakoululaisikäiselle just sopivana. Painopeitoissahan menee niin, että 10% kehon painosta on se peiton paino, mutta tässä kun se, jos ajatellaan vaikka, että on 20-kiloinen lapsi ja on 2 kilon peitto, mutta tässä jos se 2 kiloa on näin niin kuin pienellä alueella, niin se on jo tavallaan suhteessa aika raskas. Eli en suosittele, että ihan yö yli nukkuu, että tämä on niin kuin missään rinnan päällä tai sillä tavalla. Tuo on enemmän ehkä semmoinen just niin kuin rauhoittumisen tuki, kun aletaan rauhoittumaan sinne päikkäreille tai tehdään niitä tehtäviä näin.
mutta yöllä, jos lapset on oikein sikiä unissa tai jotenkin menee päälle, niin mä en ehkä ihan yöksi näin painava laittaisi. Mutta yölampaaseen voisi laittaa vaikka semmoisen 500 grammaa painoa, että pikkusen tulee semmoista jämäkkyyttä. Tekee semmoisen niin köykäisemmän. Ja hei, se myös unohtui kertoa, että myös muistisairaille paljon kysellä, että mitä keksisi niin kuin jotakin semmoista, että saisi tunnustella hypistä. Pienten lasten kanssa ja muistisairaiden kanssa kannattaa aina muistaa, että nämä silmät pitää tosi hyvin kiinnittää. Eli mä voin niistä kertoa vähän myöhemmin lisää, mutta että ei ole mitään sitten irtoavia osia, semmosia niinku, ja aina vähän niinku valvotusti toki käyttääkin niitä, mutta ihana kun tämä tosiaan on vähän niin kuin sun kissa sylissä tämmöinen painava ja sitten voi sitä tunnustella. Et monilla vanhuksilla on sitä tosi paljon sitä tarvetta niin saa koskea johonkin ja tunnustella ja sitten voi kaikkia tihutöitä siinä touhuta, kun ei enää oikein muista mitä on tekemässä, mutta se, että tämmöinen on hyvä apu kyllä sitten semmoiseenkin tilanteeseen. Jep, mäpäs katson vähän mun muistijuttuja. Joo, eli tähän yhteen lampaaseen tosiaan nyt meni se tämmöisen 2 kilon lampaaseen. Mä sen lampaan nyt vaikka tohon. Mä en tiedä näkyykö se siitä kuinka sinne kameraan. Mä en muuten en näe kommenttejakaan nyt, kun meillä on tuo vähän erilainen kamera käytössä. Mä sitten kommentoin jälkeenpäin, tulee kysymyksiä. Elikkäs siihen on mennyt peikeää lankaa 120 grammaa suurin piirtein, eli vähän menee toiselle kerälle. Jäi vielä näin paljon, meinaa siitä kakkoskerästä. Ja sitten aika lailla tarkon meni 2 semmoista mustaa vellutoa. Ja sitten tätä puffylenkkilankaa, sitä jäi vielä tämmönen mytty 100 gramman kerästä. Ja sitten tosiaan materiaalia mitä muuta menee, niin tuohon päähän menee vanua. Mä luulen, että tämä meidän pienikin vanupussi riittää. Mulla nyt oli semmoinen iso säkki, josta mä otin, mutta tästä yllättävän isosti paukahtaa, kun tämä avaa tämän pussin. Koska käytännössä tämä pää vaan tarvii vanua ja ihan pikkusen laitoin tänne jalkoihin. Eli näitä ei kokonaan täytä ihan pinkeäksi, vaan tarkoituksella ne on vähän tämmöistä lötköt täältä juuresta, että se sitten muovautuu hyvin niin kuin eri asentoihin tuon jalka. Tänne kärkiosiin laitoin enemmän. Ja hei, siitä vielä piti sanoa, että kun tuo on vähän kapea ja pitkula, että jos mä olisin halunnut ihan oikean näköisen lampaan, niin tämähän olisi toki vähän lyhyempi ja vähän pulleampi. Mutta nämä painoeläimet usein on just tällaisia vähän kapeita ja pitkiä, niin noitenkin helpompia lapsen käsitellä. Ja sitten myöskin sylissä se tulee niin kuin leveämmästi. Ja sitten se ei ole taas liian paksu, että mahtuisi on pöytäkin tässä edessä, niin jos on oikein paksu ja näin, niin sitten lapsi jää turhan kauaksi siitä pöydästä ja sitten on vähän hankala kirjoitella tai muuta touhuta siinä. Eli tuossa on tämmöinen käytännöllinen muotoilu. Joo, eli tosiaan meni sitä vellutoa, sitten sitä puffyä. Ja sitten tätä puuvillalankaa, mulla on tuon safrania tässä, ompelin tuon nenään sinne ja sitten laitoin mahan myöskin kiinni sitten tällä langalla. Eli mä kohta kerron tarkemmin myös siitä. Ja sitten se, että missä se painorae on, niin ihan siihen käy joku tämmönen, kuten tässä on ihan vanhasta sukkahoususta leikattu putki. Noin lampaan mittainen putki leikataan ja ommellaan päätysuppuun ja täytetään se rakeilla. Ensin kannattaa punnita ne rakeet. Mäkin laitoin kulhoon niin kun sen paakaan ensin sen astian, nollasin sen puntarin, laitoin sitten ne painorakeet, katsoin vähän jahas, että paljonko, mä eka katsoin paljonko se lammas itsessään painaa. Sitten mä mietin, että mä haluaisin noin 2 kilon painoisen tästä kokonaispainoltaansa, niin sitten vaan kaijoin sinne niin kauan, että tuli sitten se 1600 grammaa, kun mä tiesin, että toi painaa semmoinen reilu 400 toi itse lammas. Eli ihan tämmöiset kierrätysjutut käy sitten siihen tuupiksi. Ja mä näytän tätä raetta vielä vähän tarkemmin. Itse asiassa tää voisi näkyä sitä yläkamerasta paremmin. Niin tää on tällaista tosiaan ihan tämmöistä raetta. Ja ihan sitten elintarvikelaatusta muovia. Joku kysyy, että miten muovi voikin painaa näin paljon. Mä en tiedä, onko jotenkin eri laatuja sitten, että on jotenkin tosi tiivistä tämmöistä. Tollaisia rakeita. Ja mä tosiaan ajattelin niin, että tämä niin kuin, olisi semmonen, että kun sen voi pestä,
vähän käytännöllisyys oli mielessä siinä, että valitsin tähän valkoisen sijaan mustan, että jos sitä oikein hypistellään, niin se on hyvin äkkiä kaikkea muuta kuin valkoinen lasten kanssa kun on. Mutta sitten ajattelin, että haluan tämän avattavaksi tämän alaosan, että kun pesee, niin saa sitten pois ne täytteet. Ei sen takia, että ne ei kestäisi pesua, vaan sen takia, että sitten se voi olla pikkusen vaikea saada kuivamaan, kun on näin paksu, niin sekö ikävää se jotenkin alkaa sitten jotenkin haisemaan tai jotain sellaista. Jos hitaasti kuivaa, niin se ei oikein ole hyvä juttu. Niin mä sitten tein sen sillä tavalla, että laitoin tosiaan sinne mahaan, joku katsoi ehkä tarinasta, mä laitoin tarinaa eilen vähän tämän syntyvaiheesta kuvia, niin pientä tarinaa, niin laitoin tämän sinne pohjalle. Tää yllättävästi paisui ja levisi, kun sinne laittoi sen ne rakeet, mutta mä panin pienen kerroksen vielä vanua siihen mahaan. Mutta pääasiallisesti meni vanua vaan tuohon päähän ja pikkusen noihin jalkoihin ja sitten vähän laitoin siihen sitten niin kuin tähän mahan pohjapuolelle tai tähän puolelle. Eli mä laitoin ihan näin paljaan pussin toi pohjalle selkää vasta ja sitten sen pintaan vaan niin kuin sitä vanua. Vähän sen takia, että sitten tästä ei niin helposti töki mitenkään sinne raepussi, ettei vaan tule reikiä. Että olisi vähän sitä vanua ei sitten välissä. Mutta on näin tämmöinen paksusti on tätä muuta tässä puolella, niin siihen mä en sitten niinkään laittanut enää vanua. Se oli niin täynnä jo muutenkin toi. Ja se kannattaa aika napakasti täyttää, koska se pikkasen aina varmasti vetäytyy kasaan ja vähän löystyy tää neulos, niin kannattaa tehdä sitä mahdollisimman semmoinen pinkeä aluksi. Ja tosiaan mä ompelin tällä. Tarinasta ehkä näitte, mulla oli hieno kirurginen operaatio eilen. Täällä ompelin ja mä ompelin sillain niin kuin panin vastakkain ne saumat pikku klipsellä kiinni ja aina puikkasin niin kuin alhaalta niin kuin sisäpuolelta läpi sen reunan. Sitten taas toiselta puolelta niin kuin alhaalta puikkasin läpi. Eli sillain niin kuin tein tavallaan puskusauman, niin se tosi huomaamattomasti sitten kiinnittyi. Ja siksi valitsin tämän langan, koska tämä ehkä on pikkusen kestävämpää kuin tämä velluton sidos täällä. Ei loppuviime ole mitään ihan mahdottoman lujaa lankaa ollenkaan. Yllättävän kestävät. Mä sillä nyt ompelin kaikki nämä muut osat kiinni, mutta ajattelin, että tämä ei ehkä ole ihan niin kestävää kuin tämä safrani. Ja toisekseen on ehkä helpompi sitten löytää sormen päällä ihan kaivaa sieltä, että missä tämä saumakohta meneekään, kun se on vähän erilaista lankaa. Sitten on helpompi purkaa, ettei vahingossa sitten leikkaa sitä itse neulosta. Joo, mutta sitten vielä tuosta turvasilmistä sen verran voisin sanoa, että ne on tosiaan niitä isoimpia, mitä meiltä löytyy. Tämmöisiä 16 millisiä turvasilmiä, mitä olen tuohon käyttänyt. Ja näiden kanssa kannattaa aina olla varovainen, ettei sitten ole irtoavia osia siellä. Täällä mukana on tämmöinen ohjevihko, niin QR-koodilla näkee semmoisia videoitakin, miten voi mahdollisimman hyvin ne asentaa. Semmoinen vinkki ainakin, että kun painaa tämän nastan kiinni, niissähän aina on tämmöinen nastaosa ja rengasosa. Mäpäs näytän. Siellä on tämä rengasosa, sen tuonne yläkameralle näyttää, eli nastaosa ja rengasosa. Tämä painetaan näin, niin kuin tämä jää tämä pienempi rengas jää niin kuin tänne ylös. Se painetaan mahdollisimman syvälle näihin nypylöisiin. Hyvä apuväline on muuten sellainen puikkomitta. Jos teillä on puikkomitta, missä on erikokoisia reikiä, niin sillä saa se tosi iso pinta-ala, millä on hyvä painaa. Mutta sitten kun se on linksautettu se renkula paikalleen, niin kuvitella tuolta on tuo rengas, niin vähän näyttää sytkää tuolle päälle ja painaa vaikka saksen reunalla noin sitä sulaa päätä, niin tulee sellainen lätty siihen päähän. Ja silloin ei pääse tämä renkula vahingossakaan lipsahtamaan ulos sieltä. Eli se voi niin sinetöidä tavallaan tuon pään sillä sulattamisella. Ja jos tuntuu, että jotenkin löysä käsiala kun virkkaa, niin myöskin voi tänne silmän ympärille sitten pikkusen samanvärisellä langalla, puuvilla langalla kiertää niin kuin kehässä pari kertaa ja kiristää ja solmia. Se jää todellakin piiloon siis tuonne neuloksen sisään se tukilanka, mutta sillä ei voi vielä tukea, että se ennaltaehkäisee sitä, ettei sitten pääse tämän koko helan hoito lumpsahtamaan läpi. Että riskihän on se, että joko tämä irtoaa tämä hela tai sitten tämä koko homma tulee läpi. Eli ne kummankin asian pystyy kyllä aika hyvin sitten pois sulkemaan noilla keinoilla. Sitten sen verran tuosta
Kun tuossa oikeastaan nuo tarvikkeet nyt oli, että oli velluto, puffy, mustalanka, turvasilmät, painorakeet, täytevanua, sitten se joku sukkahousu tai joku muu putkula sinne. Niin muita tarvikkeita sitten, tosi tärkeää on mun mielestä olla toi, kun tässä paljon virtaa spiraalina, ja mulla meni tuonne alle piiloon. Mulla oli tämmönen renkula, minkä mä sitä laitoin tuonne kerrosmerkiksi, kun tein spiraalina. Pysyy vähän selvillä, missä on menossa. Tämä oli myös hyvä apu siinä vaiheessa, kun mä ompelin kiinni sitä mahaa, niin sitten mä tällä vähän muutamasta kohdasta sain koukittua kiinni sen. Oli helpompi ommella. Mutta virkkuukoukulla on mun mielestä aika paljon merkitystä tämmöisessä hommassa, kun virkataan tämmöistä lankaa, mikä on näin tämmöistä karvasta. Eli tässähän niin kuin ei oikein taho erottaa näitä silmukoita. Että tämä on siinä mielessä pikkusen ehkä vaikeakin lanka virkata, vaikka ajattelisi, että on tosi helppo, kun tässä on iso koukku ja paksu lanka. Mutta se tässä on niin kuin se haaste, että eipä taho erottaakaan sitten niitä silmukoita niin hyvin kuin on tuo nukka tuossa pinnassa. Kuten huomaatte, niin muotoilussa on vähän eroja. Tämä on Cloverin koukku, Amour nimeltään. Ja tämä on sitten tämmöinen Knit Pron koukku. Ne on kummatkin 6 millin koukkuja. Tämä sininen on siis tämä Knit Pron versio. Ja sitten tässä mulla on tämä toinen Amour-versio. Cloverilta löytyy myös tämmöinen Soft Touch-versio. Eli Cloverin koukuissa on musta se tosi kiva juttu, että näissä on tämmöinen tosi hoikka tämä kärki. Eli mun mielestä tällä oli tosi paljon parempi tehdä kuin tämmöisellä pullealla. Jossakin työssä tällä ei mitään merkitystä ja tämä on niin kuin sinänsä ihan tosi hyvä koukku hintalaatusuhteeltaan mun mielestä. Mutta tämmöistä, jossa on pörrölanka ja pitää vähän niin kuin sormituntumalla hakea se kohta, mihin laitetaan. Eli tässä oikeastaan katsotaan vähän niin kuin tuntoaistin varassa. Mä ainakin teen tykkänään, niin kuin, että mä aina kokeilen sormella, että missä se seuraava kohta on, mihin pitää se koukku laittaa. Niin tää hoikkakärkinen on tosi paljon helpompi mun mielestä työntää tonne. Että jos teillä ei ole kutosen koukkuja olette hankkimassa, niin mä suosittelen jompaa kumpaa näitä koukkua, koska Cloverilla sekä tällä Soft Touchilla että Amourilla on ihan samanlaista nuo kärjen muotoilut. Varsi on vaan vähän erilainen. Tässä on tämmöinen oikein kuminen, tosi hyvä. Mä niin kuin tykkään tosi paljon näistä koukuista, koska tässä on tämmöinen liukuestekahva ja toimintaterapeutit myös paljon käyttää liukuestejuttuja joka paikassa, niin ehkä mulla on vähän se ammattitauti tässäkin, mutta niin, tää on käteen tosi hyvä. Tääkin on ihan hyvä, mutta vähän liukkaampihan se on. Semmoisia eroja niissä. Ja tuossa on muuten pikkusen pitempi varsi Amourissa, että jos joku arvostaa pitkää vartta, niin siinä on vähän pitempi tuo. No joo, mä voisin sitten näyttää vielä, että kuinka tuo lenkkilanka tänne yhdistetään. Mä uskon, että se on monelle semmoinen kysymys, että miten sen saa pysymään siellä. No joo, senhän saisi varmaan niinkin, että vetää vaan lenkit läpi valmiiseen neulokseen, mutta mä epäilen, että se on yksi riuhtasu, niin ne lähtee sieltä irti. Niin sitten ajattelin, että on viisainta virkata sinne sisään ne. Mä voisin vähän näyttää tähän, miten se tapahtuu. Ja tässä mulla nyt on pari riviä virkattu tuossa vellutossa. Ja sen verran tästä rakenteesta vielä, että tämä on virkattu niin, että ensin on tehty tuonne pyörynä toi pääty. Sitten on oltu tekemään ees-takaisin jatkettu tasona. Eli on aina käännytty tuolla mahan pohjassa ja taas toiseen suuntaan. Ja joka toisella kerroksella on sitten mukana tämä puffy. Eli joka toisella, että aina mennään ilman puffyä ja sitten taas otetaan mukaan puffy. Ja mennään ees-takaisin ja sitten täällä toisessa päässä taas yhdistetään rinkulaksi ja tehdään sitten vähän niin kuin nurinpäin järjestyksessä. Tehdäänkin sitten taas suppuun tuo toinen pää. Eli niin tehdään vartalo. Ja sitten ihan erilliset tehdään 4 ihan samanlaista jalkaa. Ne ommellaan kiinni tänne tukevasti sitten. Ja ne tehdään tosiaan pyörynä täältä kärjestä kohti tuonne ylöspäin. Ja korvat tehdään tasona. Ja ne ommellaan siinä vaiheessa, kun se on vielä vähän niin kuin auki tää pää, niin ommellaan ne korvat, niin on helpompi sitten sisältäpäin niin kuin päätellä lankoja. Sitten täällä on vielä tämmöinen töpöhäntä. Tää on tehty pyörynä tyvestä kohti kärkeä. Siellä ei ole mitään vanua, se on itsessään vaan näin pullukka. Ja pää on tehty niin, että on lähdetty täältä tekemään ensin taikarenkaaseen ja sitten on otettu mukaan puffy ja sitten vaihdettu väriä ja menty tonne. Ja semmoisen homman tuossa kanssa
voin kertoa, että jos haluaa mahdollisimman suoran tämän värin vaihtumiskohdan, kun sehän helposti tulee tämmöinen sahalaitainen, kun virkkaa. Mä tein tuolla uudella värillä niin piilosilmukkaa se ekan kerroksen. Eli piilosilmukkaa ja sitten lähdinkin takimmaiseen lankalenkkiin ottamaan sitten kiinteitä silmukoita jatkoisesti kiinteillä tuonne kuonon päähän asti. Mutta semmoinen vinkki, että nuo rajapinnat saa tosi siistiksi sillä tavalla, että onkin se piilosilmukka kerros siinä välissä. No joo, tuli nyt vähän tämmöinen sivujuone, että miten toi niinku rakentuu toi hahmo, mutta toi selkäosio sitten. Eli siinä on nyt ensin tehty reunoihin vähän matkaa ihan ilman sitä puffyä. Noin, siinä oli nyt vähän suhteessa enemmän silmukoita, niin oli vähän eri määrä, mutta ensin on ilman puffyä. Ja sitten otetaan se lenkkilanka. Ja tämä ensimmäinen lenkki saa jäädä tähän työetupuolelle. Ja nyt sitten mennään tuohon seuraavaan kohtaan, mihin muutenkin tehtäisiin kiinteä silmukka. Niin sieltä tähän kiinteä silmukka. Mä panin sen takia nyt 2 eri väriä, että erotatte tämän paremmin, mutta oikeasti tässä on musta tämä pohja ja musta tämä. Ja se on musta se koko juttu. Tässä on nyt kontrastin vuoksi nämä 2 eri väriä. Sitten mennään taas seuraavaan. Niin kuin näette, niin mä tälleen tunnustelin, että mihinkäs seuraavaksi. Jaha, tuolla on seuraava kohta. Noin. Ja sillä ei ole väliä, meneekö tuon lenkin tästä välistä. Tässä on niin kuin pienet välit aina näiden lankojen välillä. Vai käykö välillä tältä reijän kautta ihan niin kuin tuolta lenkistä. Että oikeastaan hyväkin, jos vähän vaihtelee sitä, mutta ne jää tonne kuitenkin sitten noin lenkit joka tapauksessa tonne niin kuin tavallaan työn taakse. Ja itseenpäin ei pitäisi jättää näitä lenkkejä, vaan sinne taakse. Näin. Sitten mä tässä vähän niin kuin asettelen, että vähän katson, että miten se noin asettuukaan. Niin tähän kehittyy sitten semmoinen oma tyyli, kun tätä tekee. Mä annoin tulla kerältä sitä lankaa niin kauan, että mä katsoin, että jahas, nyt on jäljellä se tietty silmukkamäärä, mikä pitää jättää ilman sitä puffyä. Mutta se ehkä voisi olla jopa helpompaa, että ennakkoon kahtoo, että miten niin pitkästi ottaa lankaa ja pätkisi valmiiksi tiettyyn mittaan nämä puffit. Ja sitten ei se raskas kerä roiku siellä perässä ja se on sitten valmiiksi jo katkaistu ja näin. Niin eikä se niin millin tarkkaa, että mihin kohtaan se karvainen osuus loppuu, niin sitten voi niin aina päästellä menemään niin kauan, että on 1 lenkki jäljellä, koska tässä molempiin päihin jätetään 1 lenkki tänne sisäpuolelle. Ne ei häiritse siellä mitään, ne jää sinne ihan piiloon, mutta se auttaa sitä, että jos tässä jotenkin nyitään, niin se vielä vähän tuo lisää tukea, että täällä on vähän pelivaraa sitten täällä sisällä. Eli tosta nyt vedetään vielä. No joo, mä päästetään tohon nyt katkaiseen. Eli mä tein näin, että mulla tuli kerältä ja sitten vaan katkaisin tosta noin. Sitten se saa jäädä tuonne sisäpuolelle ja siitä sitten vedetään rivi loppuun. Noin. Nyt on siellä tehty, eli tämä on nyt se oikea puoli. Mutta sitten kun se tosiaan pohjaväri musta ja lenkki on musta, niin sieltä ei näe mitään tommosia ylimääräisiä juttuja. Sitten tässä tehtiin aina se toinen kerros tosiaan niin, että mä lähdin tuosta heti ekasta välistä virkkaamaan. Alkusilmukkaa voi vähän, jos pikkusen haluaa venyttää tai tehdä 1 silmukan siihen. Siinäkin on vähän eri tapoja tehdä. Mutta sitten tehdään vaan ihan näin ilman puffyä sitten tämä seuraava kerros. Siinä voi ensin tuntua vähän, että nuo tulee eteen nuo lenkit, mutta ei sekään sitten ole vaikeaa. Mutta tässä vähän, tää on niin vähän ahtaalla ehkä tämä homma, että sen takia just tämä terävä koukku mun mielestä on todella hyvä tähän. Näin. Joo, tässä tuolla, missä se tunnustella välillä, tuolla meni 2 lankaa. Joo, aina 2 langan alta niin tulee tukevampia. Pehmoleluissa yleensäkin ja varsinkin tämmöisessä painoeläimessä, niin kannattaa tehdä napakkaa, koska silloin pysyy paremmin vanut sisässä ja pysyy se lelu ryhdikkäänä. On taipumus aina pikkusen käytössä niin kuin
sillä lailla venähtää. Niin. Et jos tiedät, että on hirveän löysä käsiala, niin voi tehdä jopa 5 puolikkaalla koukulla tai jopa ehkä 5 tämän lampaan. Mä nyt tosiaan en näe teidän kommentteja, mutta jos te olette tehnyt painoeläimiä tai jotakin, mitä tahansa, sylipainoja tai painopeittoja tai jotakin, niin laittakaa sinne kommenttikenttään. Olisi kiva tietää, että onko siellä kuulla semmoisia, jotka on tehnyt semmoisia ja minkälaisia kokemuksia teillä on. Eli tälleen. Nyt on tehty 1 rivi puffyllä ja 1 ilman puffyä. Ja nyt jos mä lähtisin taas jatkamaan, niin siitä vaan sitten tehdäänpä vielä tuohon pikkusen alakuun sitä toista kerrosta, niin näette miten ne asettuu ne puffyt sitten. Noin, ja nyt mulla on tästä sitten taas tonne. Ja hattu on näköjään auennut jo valmiiksi. No ei sekään nyt varmaan haittaa, mutta mä oon nyt kuitenkin tykännyt, että sinne jää ihan tuonne lenkku. Se ehkä tökkää niin tavallaan vähän paremmin tuo lenkkirakenne kuin tuommoinen sileä lanka, jos joku vetää sitä. Sitten taas laitetaan tonne itseenpäin se lenkku ja siitä lähdetään syöttämään sitten tätä puffyä siihen kaveriksi. Tässä on itse asiassa vähän sama tekniikka kuin kaarnakaitaliinassa. Moni varmaan on nähnyt tai on tosi paljon tehtykin sitä liinaa, että siinä on se punos, tai tämmöinen Pauliinan punoskude kulkee täällä, mutta toki siinä on sitten aina välillä tehty toi kettusilmukatto, vähän semmoinen niin kuin väljempi rakenne, mutta siinä kanssa kulkee tälleen sisällä. Mutta näin, se alkaa vähitellen muodostumaan se lenkkihomma ja sitten valmissa työssä se on näinkin muhkea sitten se selkämys. Eli sellainen lammas. Mäpä tarkistan vielä, jäiköhän mulla jotakin asioita sanomatta. Joo. Tää pää kannattaa se kiinnittää vähän tänne niinku ylemmäksi, että ei ihan tähän päätyy. Vähän tänne niinku karvaselle puolelle osittain ja pikkusen tulo tähän päätykohdalle. Et katsoo, että se asento tulee semmoinen sopiva ryhdikäs. Ei nyt ihan tällä ylällä olla, mutta se, että sit se helposti menee ihan tonne roikkumaan, jos ei yhtään kiinnitä siihen huomiota. Ja jos haluaa, niin voi tätä, mikä on tää painorajapussi täällä sisässä, sitähän voi pikkusen niin kuin lokeroida, että saa pysymään tasaisesti ne rakeet varmasti siellä omilla osastoillaan. Ja niinkin voi tehdä, että pikkusen harsii sieltä kummastakin päästä kiinni, että se ei pääse mitenkään valumaan. Mutta tässä mä itse nyt en tehnyt mitään kiinnityksiä. Mulla jotenkin niin tuli täyteen tämä putkula, että mä uskon, että aika hyvin täällä pitäisi pysyä paikallaan, koska tässä ei ole hirveästi varaa nyt niinku semmoiseen liikehdintään. Mutta se, että jos tekee vähän vähemmillä rakeilla, niin silloin varsinkin ehkä helpommin se lähtee siellä liikkumaan. Mutta tämänhän voi tehdä myös täysin ilmankin painorajetta, että muistakaa sekin sitten, että se on myös aivan ihana semmoinen, oikeasti sitten niin tosi pienillekin käy semmoinen, jossa ei mitään painoa, että sitten se ainakin on turvallinen, ettei se paina sitten mitenkään turhaa. Ja yleensäkin painojutuissa se kannattaa muistaa, että pitää olla semmoinen henkilö, joka pystyy itse siirtämään sen pois päältään. Että jos vaikka jollekin semmoiselle vammautuneille henkilöille antaa, jotka vois hyötyä, niin kannattaa muistaa, että jos ei itse pysty siirtämään, niin sitten se on huono juttu. Että pitää olla semmoinen toimintakyky, että itse pystyy säätelemään sitä painon tunnetta sitten. Ja muistakaa sekin sitten, kun on painoraja, että nämä on ihania tommosia niin kuin pehmolelujen niin kuin tänne pyllyn kohtaan laittaa, että saa tasapainotettua istuma-asentoon. Me nyt tuossa ollaan tekemässä, tai toi meidän Hilja tekee yhtä semmoista pupuamikurumia parhaillaan ja mietittiin, että se voitaisiin tehdä ehkä vellutosta ja sitten laittaa tämmöistä tänne vartalo-osaan ja vähän tänne pepuosaan, että saisikin semmoisen ihana istuvan pupujussin sitten siitä. Eli tämä nyt tarjoaa monenlaisia vaihtoehtoja näihin meidän jo olemassa oleviinkin malleihin ja noihin amigurumi-ohjeisiin, jos niitä soveltaa vaikka vellutolle. No joo, mutta tosiaan jos tulee kysyttävää ja muuta, niin laittakaa sinne kommenttikentään kysymyksiä, niin mä sieltä kurkin sitten, että jos voin jotenkin auttaa tai vastailla sitten niihin. Mutta tässä oli varmaan nyt kaikki tästä mustalammas sylipainosta tällä kertaa. Toivottavasti
nähdään sitten erilaisia versioita jatkossa, että minkälaisia lampaita teidän käsissä syntyy. Mutta oikein mukavaa kässämessu viikonloppua teille kaikille ja pysykäähän kuulolla. Moikka!